toi väärää. Näin katpeit menee aina vähän miten sattuu. Aa, vitusti nettiongelmia heti alku. Ok, mä teen vaan rivei nyt. Ah, pillu vittu. Miks netti ongelmia? Jep, mulla oikas ihan vitusti. Netti pätkii. Lakko alkaa. Oho. Yksi rivi, yksi rivi. Laita ruus, laita ruus, laita! Laita! Se ei ollut mun! Oihan kakemyrrä. Mä sain Tetriksen. Vihdoinkin. Sen sanoit. Aa, pillu meni vittuun. Okei, tarvis vähän niinku pitkää pikkuhiljaa. Ei, mitä vittu tässä tapahtuu? No ok. Stuck. Se on se pitkä tuli ja yhtäkkiä tää vaan niinku yhtäkkiä niinku meni. Vittu te naurte se. Se vaan tuli ja sit yhtäkkiä se vaan meni. Mä tuon tätä mun sohva avatari, siinä lukee vittu CIA. Hävittiinkö me just kanserille? Sä Tetriksen, niin sä olet päässyt herää henkiin kohta. Joudutaan vetää kaksoislakkoa. Oh my god, mitä kuuluu?
Vittu, miksi mulla ei holdi? Ei tässä tuu mitään. Vittu. Ei pitää ruu sinne koloon. Uudestaan. Eikö just sinne oikeelle? Ei vittu! Oh my god. Not the extreme. Ah, mä mun pitää edes rapio. Ainakaan ettei nää kuoleman partaa. Apillu. Onko mitä vittua? Mulla on ihan vitumaista esteekin tää. Aha, voi vittu. Ai vittu, mä unohdin törähtää. Tetris tähän aikaan tossa kohtaa. Unstable. Hey, hold it. Kusi just sopivasti pillu ennen lakkaa. Vittu, täällä on paljon kuiluja. Tarvi ihan vituisti pitkii. Tulee pitkä seuraavaksi. Tarvii lisää pitkiä. Ei! Hyvä tietä. Jep. Oho, mä vaan myös tuplarämpötin persettä. Tuo ei pommittaa. Jep. Mm.
Mä en tehnyt mitään. Ois varma pitää kustaa enemmän pilloa tuossa lopussa. Joo, sulla aika vähän täällä. Laita vaan jonnekin. Viistois. Loppuu, taitaa loppua aika. Mä oon ihan vitu Tetris ready. Vaan se antais pitkiä vaan. Oho, nyt se kovetti aika paljon. Kaikkea sama pala. Sininen. Saatiin 16. Sata attack. Sillä on niin vitu vähän riveä kyl se on. Oho vittu, mä katoin väärin palikoita. Ah, twistas. Onneks me saatiin toi just hetki sitten. Ei täällä oo mitään paloja, mitä twistaa. Mä oisin kuolettua. Varmaan saa kohta riveä pois kohta. Ai vittu, mä kusin. Voi vittu. Pienet pisut. Aa, kusi pillust. Mä saan Tetrist varmaan niinku tätä vastaa kertaakaan vielä.
vittu veti kaikki mut hardiks. Aika ikinen palikkaa. On kova. Mitä? Vittu kukuku. Kukuku. Makusetetaan tää. Mutta tästä me kunnon salaisuuksien kammiot tuo vittu. Noho. Vittu just kun mä... Oliko se minä? Sori. En mä täydy yhtään. Kyllä siellä jatkoa on sieltä. Mä ollaan kokea samoissa kuluissa. Ois tiputtanut sen maaginen pala. Ah, tuolla tarvis taikapalaa tuolla oikein. Tiputettekö? En mä saanut se... Mulla on voitettu näitä oikein hyvin. Tulee tää kuusi pillo kyllä. Joo, onnistutteko se tiputtaa se kolo? Mä en sitä kolon näköjään oo enää, et ilmeisesti. Joo. Mä en tiedä miten se tapahtuu, mut tää ei oo enää. No niin. Voitetaan tämä. Voita tämä. Tää alkaa aina tälle vitun rauhallisesti tää Skorpio silleen, että silleen, se ei niinku tee mitään. Tänne tuudittautuu siihen, että on liian helppoa. Sit se rupee vittu perseelle ihan vituisti. Sit pikkuhiljaa vaan alkaa kasautu paskaa. Sit koht huomaa, että on vittu ripulit housussa. Se kuulostaa hyvin spesifiltä kuvailut. Jep, mulla alkaa olla nyt aika vitusti jo ripulitaa. Joo, se ei, tää on toi ihan vitun päivä. Aaaa, toi kusi vielä tolle, että on vitun nopea tuolta. Oi vittu, kuka laittu tuon tuohon tuon palasen? Tuo edelleen ruusu sinä itse. Ei oo. No en tää Tetrixi. Mulla on kriisi. Tetris. Pitkä puhteesta johtuva kriisi. Mä en tullut enemmän tätä vastaan Tetrixi kuin muut. Mä oon niinku vittu nolla riviä tää. Fuck. Me päästään kohta lakottaa. Mä vedän tässä vähän riveä. Mulla on kyllä tosi niin vitu vähän nyt. Tulee maakin pala, mä voin laittaa se sinne. Voin se laittaa se jonnekin vaan. Ei saakeli. 9, me saatiin Octoris, varmaan yksi rivi. Varmaan nolla rivi. Ei yhtään rivi, ok. Tuntä kusitusta.
Ei, mä halunnut laittaa tehdä tuota riviä vielä. Mulla ei Tetris tulos. Se mun Tetrikseen. Ai mitä vittua. Toi on kyllä niin vitu paha toi. Vitun twisti. Mä menenkään yhtä paha kuin haisteeksi. Hätä ei ole tän näköinen. Aha. Joo, nyt hätä alkaa olla vähän pahempi. No vittu, toi tuli vähän myöhässä, miten mä jäin sinne. No mitä vittua, toi ei munkaan yllättänyt munkaan tonne. Ei vittu syökkää jo nytte uudestaan. Mä hyökkäsin ihan vitun monta kertaa, putkeen. Voi vittu, mä laitoin vittu väärään paskaan. Vittu pillu. Aaaa, nyt mä kuolin. Ei twistaa nytte! Mitkä vitunmoiset haisteekit tälle? Kaikki nämä high-stake-variantit vois poistaa tästä. Toi ehkäkin nerfaa ihan viikon. Oh, mä sain sulle yhden rivin tälleen mun jäähyväislahjaksi. Mä sain toisen rivin sulle jäähyväislahjaksi. Ruusu on meille melkein sama tappi, jos et ois kämmennyt. Nyt meillä on sama tahti. Mut Kekko taitaa kuolla nyt. Vittu, me hävittiin Skorpion, saatiin yksi hyökkäys taas. Nolla riviä. Ei ikin selvitty katokaa hyökkäyksiä. Entäs vaan selvittää. Se on vain yks tonne kuutio. Fuck. Rose.